Koska sinä oikein alat saada kaalis, että minä haluan aamukahvin kuumana? Miksi et sinä tullut, kun minä huusin? Oma syys. Minä on ollut ainakin tunnin jo tässä jälkellä. On laitannut herralle aamiaista ja on siivonnut keittiötä, on pannut pyykit koneeseen. Se on se sama vanha litania joka aamu. Koska sinä herätät minut esimerkiksi sanomalla, että herraa kulta kahvi on kumma? Voi turvennuit! Kukostaako tässä keittiössä rakkaus? Minä kysyn vaan herralta. Herra, se lähtee vaan toimistoon vokottelemaan sihteereitä ja minä saan jäädä tänne yksin, tähän samaan vanhaan vankilaan. Kun se sattuu olemaan sinun tuunisi, sinä saisit vähän olla liesi hakuisempi. Minähän ne kaikki rahat tienaa, vaan mitä hä? No vaan tiennät. No ostapa sitten uusi termoskannu, niin saatpa kumma kahvit. No, sinähän meillä kaupassa käyt. No anna rahaa. No ei minulla nyt oo. No sanonko mihinkä nekin on mennyt? No Vermhoon ja Alkkoon ja siihen ravinteliin, sanonko mikä hevonen sekin on nimeltä? Kämäleuka! No kytyt yhtiä pussi! No kuka sieltä tulloo näin aikasi aamulla? Terve kotiväki. Nää sain viikon lomaa ja päätin tulla hiihtämään. Herra jästäs. Tyttö tullut Pariisista asti eikä ilmoita mitään. Kukas hiippari se tämä sitten? No se on Jaama. Mie kutun sitä vaan Jammuksi. Jammu! Herra jästäs. Mitä sä tyttö oot mennyt tekemään? Tuot tuommoisen mustuaisen meille kotia? Sä oot hullu! Huopikät, huopikät. Jaamu on kenkäsuunnittelijana Diorilla. Mitä? Onko ne siirtynyt sandalikantaan? No mitä se tämä mustiainen oikein syöpi? Masoja ja sammakoita vai? Vai kirppujako? Ties minkä klamydien tänne tuo viikon tuli? Hyvä äiti! Jos viikon meinaa olla, niin töitä joutuu tekemään. Roskat saa viedä ulos ja lapioon ja lumet. Ai, kun minä sitä simpautan. Meinaa, jos haluaa syödäkseen niitä matojaan. Niin. Isä puhuu järkevä! Come on, Jammu, let's go to mun room. Kai se on ennällä. No totta kai se on ennällä. Ja kysy siltä nokikolarilla, tarviiko panna heiniä allensa? Hyvä äiti! Äitiltä se taas pääsi! Bravo! Minä laitan hevosen kakkaroita lattialle, niin on kotosampi haju. Isä, ei olisi kyllä meidän aikaan päässyt tapahtumaan tuommoista. Ei olisi päässyt. On se hyvä, että sinä olet valkoinen. Mm. Vaikka toisaalta sitä vartenhan me sitä kehitysapua maksetaan, että ne mutakuonot ei tulisi tänne. Vaikka toisaalta niitä kyllä voisi käyttää hyväkseen. Sinä se oot niin järkevä, isä. Kuule, annapa anteeksi, kun minä äsken tuossa vähän hermostuin sinulle. Ei mitään. Sori vaan minunkin puolestani. Minä vähän kiivastuin. Kuule, kulta, otappa tuosta rahaa ja osta uusi termoskannu. Ja itsellesi jotakin mukavata. Pusi, pusi. Pusi, isi, kisi. Justiis. Siis. Hanki sinäkin kotiisi oma kotivene, pakolainen, niin jäsenten väliset riidat kaikkoavat. Voitte syytellä ja haukkua sitä mutista. Siis kotirauhan vuoksi joka kotiin oma kotivene, pakolainen. Tehän näitte, mitenkä meilläkin kävi. Valkoinen rintama yhdistyi. Tämä johtui epämiellyttävästä kotimutiksesta. Lähettäkää vaan tyttärenne ulkomaille. Sieltä niitä saa halvalla.